Mitä vittua oikeesti? Toi Hugo on se pääpomo. Se nyt kieltää mua osallistua mihinkään striimiin, kunnes toi Backhouse on päättynyt. Mitä vittua? Kahtokke. Juhani ei saa osallistua mihinkään striimiin ennen kuin Backhouse on päättynyt. Minkä takia? 10.5. asti, niin Juhani ei saa osallistua mihinkään striimiin mukaan ennen kuin Backhouse on päässyt. Tai hän ei saa sieltä lunastamien palkintojen pois. Backhouse ei ole mikään ohjelma. Vittu, ei se mikään teleikkariohjelma. Vittu, striimissä tehty talo. Striimaaja on tehnyt sen Backhouse. Eihän tämä ole mikään televisio-ohjelma tuotanto. Mitä vittua nyt? No ei todellakaan ole ohjelma. Vaan se on vittu striimi, niin kuin tämäkin striimi. Backhouse ei ero tästä striimistä yhtään millä tavalla. Ei Backhouse ole mikään vitun tuotanto-ohjelma, joka jossain joku vittu televisiotuotanto takana vittuun lopettakin se paskan jaaminen. Se on samanlainen striimi kuin tämä striimi. Ei millään tavalla ero siitä. Mä sitten johtajas yli. No istu siihen. Ei haittaa yhtään mitään. On meillä alikas hyvä peli. 1900 katsoja ja näet puristuu mun perästä. Eikä oo. Mennään puristuu. Eikä oo. Sulla on yhtä iso perhe kuin mummo. Meillä on hyvät perset. Eikö oo? Saako tissejä kokeilla? Ei. Täällä on pienemmät kuin mulla. Saako tissejä kokeilla? Jos mummo on taloa. No, kokeile. Noniin. Kari kokeilee kanssa. No niin, minä annan mummolle. Kummalla on paremmat? Mummolla on paremmat. Kummalla on paremmat? Tolla vai mulla? Mummolla on paremmat. Ei vittu nyt. Nyt vedetään kaikki vituus. Pottu korle ääniviesti. No Ullistassa moikka. Meillä on jossain välissä ollut vähän hommia hampaankolossa. Tai siis meillä on ollut hampaankolossa toisimme vastaan jotain juttuja. Niin mä toivon vaan, että voitais unohtaa ne ja päästä sitten mut Harjunmaalle. Koska ilmeisesti siellä pystyy olemaan sillä, että pystyy pakoilemaan niitä ongelmia ja kaikkia. Eikä tarvitse nähdä lapsia nää vittu ikinä. Vitun läskipallo. En mä tiedä saaks tää kertoa. Kerron kuitenkin, totta vitussa saa kertoa. Lentokone laskeutui. Nyt tarkkana korvat ja klippisormet valmiina. Suomen perukoille. Mä istuin Harrin vieressä. Heti kun netti päkkii, niin ding! Ootko Helsingissä? Terveisiä Susanna Penttilä, mä en vittu pysty. Ja mä istuin vieressä, minä näin sen saatanan paska. Joku poika toi. Miksi Israel saa olla Euroviisussa? Eikö kaikkien maiden kuulu saada olla Euroviisussa? Kyse on laulamisesta, ei politiikasta eikä sodasta. Jos Venäjä on otettu sieltä pois sen takia, että se käy sotaan, miksi Israel ei? Niin kaikkien pitäisi olla sama olympialaisissa. Olympialaisissa kyllä. Kyllä. Mutta ei tuo niinku ihan tajuttoman iso ole, mutta... Nyt voin uskaltaa vetää sen perukkeesta. Sen veneeseen, mutta... Yes. Mistä mä saan sen? Ei vittu. Vittu. Kalanki. Tuonne minä ajattelin sillä tavalla. Kamarani. Tuonneko? Tää vähän vitun kallilla No tule tänne nyt vittu. Oh. Hello, Ru. This is from me? Oh, I love matcha. Oh. Oh, it looks good. Thank you. It's amazing. Wow. Very good. Do you like matcha? Yes, I love matcha. Oh. We don't have a matcha in Finland, so it's nice to drink it here in Japan. Oh, thank you. Käymme mennään pikkupusuantaa. Ketäs siinä on
Niin siellä suunnalla. Miksei niin? Ei anneta alaikäisiä kuvia, koska mulla on 3 syytä, miksi mä en alaikäisiä kuvia. Se ei ole oikeesti, rehellisesti, se on väärin antaa kuvia. Ja sitten, että antaa alaikäisille ja sitten se voi häiritä heidän omaa seksuaalisuuttaan. Niin siksi mä en suostu antaa kuvia.